syksyllä povemaan isäni kannoin. Sieluni kuvaan ankaran pois annoin. Käänsin katseli alas kohti silmiä poikani, niiltä pelko hohti. Ja jälleen ylös kohti pilviä, käteeni kuumirkan valtaisan kohtaan. On aina niin vaikeaa kutsua taistelemaan. Tuet laskeet isän ja pojan verta maistelemaan. Ja silti huutaa sielu heikkoa tappamaan. Ikuista korvasta on särkynyt silmä odottaa. Tie hämmentää, tähden pyörällä on pää. Ois niin paljon pääteltävää, mua elämä janottaa. Elämä janottaa, elämä janottaa, elämä janottaa. Mua elämä janottaa. Elämä janottaa. Elämä janottaa. Elämä janottaa. Mua elämä janottaa. Elämä janottaa. Tero ja minä olemme ystäviä, vaikka täysin erilaisia. Tykkäämme eri asioista. Tero tykkää poista, minä tykkään tytöstä. Tero hakee pahalla, minä haken hyvällä. Tero on lyhyt, minä olen pitkä. Tero on laiha, minä olen sopiva. Terolla on läkisä, minulla on pihtipaha. Tero on kalja, minulla on hiuksia. Terolla on silmällä, minä näen hyvin. Terolla on tekohaava, minun haavat on hyvät. Tero tulee huonosta, mulla menee hyvin. Mutta yksi asia meidän yhdistää.
On Porto Santossa niitä riittäviä. Kaikkiaan lähes 9 kilometrin verran. Ja hiekka on todella hienoa ja väriltään kullankeltaista. Siitä saari onkin saanut lisän nimestä Ilha-Dourada, Ilha-Dourada, hei! Ilha-Dourada, kultainen saari. Jouduin hetkeksi poistumaan. Näin kerrassa ensimmäinen tarkoitan. Mutta kaikki meistä tapasin kiihkeän naisen. Erotin siltä luonani. Erotin valaistuksen himmeltämistä. Erotin kosteata suunnelmaa. Erotin kiihkeää syleilyä. Erotin vaatteiden vähentämistä. Sanoin eikä pääsinä, mutta joksi nauraen pois. Ehdotin valaistuksen himmeltämistä, ehdotin kosteata suunnelmaa, ehdotin kiihkeää syleilyä, ehdotin vaatteiden vähentämistä, ehdotin sukupuoliyhteyttä, mitä hän sanoi. Rakas Nurmijärvi, tämä on Taivahan totta kautta Aleksiksen. Hän totesi, harvoin on minun sänkyni kupeella nähty tuollaista kuorma-auton vaihdekeppiä. Timo, vaikka Aleksis Kivi kirjoitti hienoa fiktiota, ei hänkään tuommoista roskaa kirjoittanut koskaan. No niin, nyt muistankin tarkemmin. Hän totesi, en ole koskaan käynyt Ranskassa enkä Pariisissa, mutta Eiffel-tornisi on juhlava. Eiköhän Timo kuitenkin tämä mainittu nainen sanonut sinulle, aamen plottis, Timo menkää nyt omaan koppiinsa. Ei, hän totesi, no mikä se siinä? Ja juoksi hirvittävästi nauraen pois. Se oli hirvittävin hetki elämässäni. Minuutin instaloitun lattialle palas. Mutta minä luotoin vaan, keräsin itse uudeksi, ehyeksi Timoksi. Ja nykyään voin hyvin. Kiitos.